tunnistan. On vuosi 2001 ja invaasio alkaa. Eikä edellisen lopusta oo ku 12 vuotta sisäistä sota-aikaa. Ens pommit pehmittää Kabulin kaupungin Kandaharien Jalalabadin. Nimistä vieraista taas TV:stä tuttuja nyt jo jalkoja maalla vieraalla. Yltyy jahti halki vuoria Laakso ja on Bin Ladenin parta suun vielä paljalla. Tai kuolleena jossain niinku tuhannet jo. Lämmittely ohi katu, kaupungit ja dominot. Operaatio totuus ja jatkuva vapaus. Vanhan viholliseen aseet ja omat oppilaat vastas. Armeijaa pientä tulevaisuudesta, joka turbaanit häätää kaupungeista saartuista. Yllättävän helposti ja se tiedet digi kalliksi. Ja siviilit saa kans hengähtää hetkeksi. Edes puoliksi ei nyt aivan juhlaks asti. Sit vaan julistetaan demokratiaksi. Ei enää hirmuhallintoa, mut riittävin sekasortoa. 3000 telotettua joukkoa hautaan surkoa. Mitä nyt? Se määrää Washington ja Lontoa. ISAF. Nyt on aurinko porottanut 5 vuotta jo, ja molemmille puolille muodostuu koalitiot. On länsi nyt lyhyesti ISAF, on EU ja NATO veljiä tässä. On siellä vaan yllättävät taisteluparit, käy taistoon Sveitsi vastaan Uzbekit. Sillä välin sotaherrat käsiä hiertää, nyt taas paikallinen opium maailmaa kiertää. On johdos nyt johtaja symbolinen, jolla päätösvaltakin niin rajallinen. On valtio jo syntyessään lahjottu, eikä yhtäkään prosenttiin maastoa vielä korjattu. Ja tässä vaiheessa saapuu suomalaisetkin astumaan näihin samoihin miinoihin, valvomaan rauhaa sodan keskelle. MP5 vie rauhan sanomaan perille. Mut kuka taas sieltä kurkistaa nyt vuorilla raikaa? Koranin tulkintaa rankkaa vihaista valmistelee taas kesäistä hyökkäystä. Ei ensimmäistä, ei viimeistä, hei. Milloin loppuu tää pitkä paha päivä? Päästään perille vuoteen 2009, eikä edistystä on näkyvissä missään. Ongelmat tarttuu toisiinsa kuin pornolehden sivuja, niinpä Washington ja Lonto päästään lisätä joukkoja. On nyt vanha terroristipoliisi ja uusi terrori, mut on nää roolit vaihtunut jo kolmasti. Okei, ei kansa enää entistä hallintoa haikailla, mut ei nykyinenkään oo mikään ihanne. Mut edes miljoonaa väärnetty ääntä, ei vaivaa fosforin polttamien siviilien päitä. Niillä on mielessä tärkeämpää ja on se vaan järkevää. Ei voi perhettään ruokkia unikolla eikä luodilla, hei. Nyt kaivataan todellista muutosta. Ei vaan taistelua kaliifin paikasta. Muuten käy kastajan ennustus toteen. Saa väkivalta aavikosta pysyvän otteen. Sit kun leirit on kasvanut kaupungeks, kuka nyt enää pois ne veis? On lasku per vuosi jo 300 biljoonaa siis näitä numeroita. Ja kysymys, joka vaivaa jo monia, eiks voi muu tavalla käyttää näitä rahoja? On vielä vailla vastausta. ISAF. Vielä odotan vastausta.